Moikka! Mä olen Maarit Aura, laulaja, laulunopettaja, puheäänivalmentaja ja vokal- ja väitöskirjatutkija. Puhutaanpa vähän intervalleista. Intervalli tarkoittaa kahden sävelen välistä matkaa. Laajalta voi tuntua intervalli, joka on suurempi kuin kvintti, esimerkiksi seksti, septimi, oktaavi, nooni tai vielä suurempi intervalli. Ääriesimerkkinä laajoista intervallihypyistä mainitsen Mozartin Fiordiliitsin aarian Come Scolio. Monet laulun harrastajat ovat sitä mieltä, että laajojen intervallihyppyjen laulaminen on aika haasteellista. Kun me siirrytään säveleltä toiselle, niin äänielimistössä tapahtuu nopeita säädöksiä. Näin ollen laajojen intervallihyppyjen laulamista ei voi oikeastaan ratkaista millään yhdellä kikalla. Oikeastaan koko peruslaulutekniikan olisi hyvä olla hallussa. Olisi suotavaa hallita esimerkiksi rekisterit, rekisterivaihdot, ilmanpaineen säätely, optimaaliset ääntöväyläasetukset. Ja musiikkityylilläkin on hieman vaikutusta tähän asiaan. Mutta mennäänpä tarkemmin tähän hommaan. Sävelkorkeudet toteutetaan äänihuulilla ja niiden sisäisillä lihaksilla. Kurkunpään lihaksilla vaikutetaan äänihuulten pituuteen, paksuuteen, jäykkyyteen ja värähtelevään massaan. Äänihuulet venyy, kun sävelkorkeus nousee, mutta on toinenkin tapa tuottaa korkeita ääniä. Flageoletti- tai vihellysäänet toteutetaan pienentämällä värähtelevää massaa, jolloin vain osa äänihuulista värähtelee. Matalammilla sävelkorkeuksella äänihuulet ovat puolestaan lyhyet, paksut ja ne värähtelee kauttaaltaan. Ja merkittävää onkin, että millä äänialueella tuo intervallihyppy toteutetaan. Eli on eri asia laulaa matalampi ja korkeampi sävel samalla rekisterillä tai kurkunpään mekanismilla kuin vaihtaa lennossa rekisteriä. Jos mä toteutan oktaavihypyn siten, että mä lähden rintarekisteristä tai M1-mekanismista ja jatkan siinä samassa rekisterissä, niin se kuulostaisi ehkä tältä. Mutta jos mä siirrynkin rintarekisteristä päärekisteriin, niin se kuulostaa tältä. Huomaatte ehkä eron. Laajojen intervallihyppyjen laulamiseen on eduksi laaja ääniala. Tutustu ihmeessä mun laajena äänialasi verkkokurssiin. Jos sä et luota sun äänihuulten kykyyn toteuttaa sävelkorkeuden vaihteluita, intervalleja, niin sä saatat lähestyä asiaa vähän huonoa kautta, esimerkiksi lihaspuristuksen avulla. Sä saatat huomaamattasi kiristää kuroja lihaksia, jännittää leukaa ja kieltä. Ja silloin ne äänihuulet ei välttämättä pääse toteuttamaan sitä niiden tehtävää. Mä yritän näyttää, miltä se voisi kuulostaa, jos kiristää kauheasti. Kokeillaan, onnistuuko se. No, jotakin tonne päin. Ääni soljuu parhaiten vapaana. Ota rento syvä hengitys, pallea laskeutuu, hartiat pysyy alhaalla, kaula on rento, kurkunpää on rento, leuka laskeutuu rennosti, kieli on rento. Monet yhdistävät mielessään suuren ilmanpaineen voimakkaaseen ääneen tai soivaan ääneen. Voimakkaasti laulaminen
on melko haastavaa ja ainoa osatekijä siinä ei ole ilmanpaine. Eli mä kehottaisin aloittelijaa ainakin pysymään mezzofortessa, pianofortessa, eli sellaisessa keskidynamiikassa. Ei kannata totuttaa itseään siihen, että laulaa yläänet aina suurella ilmanpaineella tai pyrkii laulamaan voimakkaasti. Siitä voi tulla vähän semmoinen tylsä maneeri, että laulamisesta tulee vähän sävytöntä. Lopulta sä tarvitset ilmanpainetta ja lihastyötä intervallien laulamiseen melko vähän. Mun mielestä aika hyvä periaate on se, että soiva ääni mahdollisimman taloudellisesti, mahdollisimman pienellä vaivalla. Jos pitäisi vain yksi neuvo antaa laajojen intervallihyppyjen laulamiseen, niin se olisi suun ja leuan avaus silloin, kun siirrytään alaääneltä ylääänelle. Ja tätähän me voidaan tarkkailla peilin avulla. Jos mä näytän vaikka tosta noin, että mulla on hyvin pieni suu, niin miltä se kuulostaa? Se jää niinku tämmöiseksi vähän pieneksi liittanaksi toi ääni. Mutta nyt jos mä avaan suuta. Niin ääni on heti voimakkaampi, soivempi ja se on helpompi tuottaa. Vokaalin sävy usein muuttuu yläääntä laulettaessa. Miettikääpä vaikka i-vokaalia. Puhekielen iitä, i. Se on aika semmoinen pieni, litteä. No, nyt jos mä yritän laulaa tällä ääntöväyläasetuksella korkean äänen. Ääni on tommonen pihisevä, kireä, ei kuulosta kovin hyvältä. Eli meidän on vähän pakko avata suuta siellä i-vokaalilla. No, me voidaan avata suuta monin tavoin ja tähän vaikuttaa musiikkityyli ja toivottu äänen sävy. Jos me lauletaan klassista, niin todennäköisemmin meidän suuaukko on pyöristetty. Ja jos me lauletaan jotakin rytmimusiikin tyyliä, niin silloin meidän suuaukko on todennäköisemmin leveä. Eli klassisessa laulussa i muuttuisi y:hyn päin ja kevyessä musiikissa vaikka e:hen tai ä:hän päin. Eli ei se ihan i enää ole. No, E. Se on sitten taas lähellä jotakin E:tä. Intervallihypyn onnistumiseen voi vaikuttaa fraseerauksella. Eli ajattele se yläääni osaksi sitä fraasin linjaa. Älä tähtää siihen tai älä keskity siihen. Jos se intervallihyppy on laulun sisällä, niin kuin se todennäköisesti on, niin se ylääänihan on vain osa sitä fraasia. Otetaan vaikka tämmöinen nuottikulku esimerkiksi. Eli siinä on oktaavihyppy, mutta se on vaan osa sitä linjaa. No nyt jos mä keskittyisin kauheasti siihen ylääneen. Eli silloin pistettäisiin kaikki puhti siihen ylääneen ja se erottuisi sieltä fraasista. Tätä kuulee aika usein. Tähän loppuun puhuisin vähän vielä mielenvoimasta. Jos me ajatellaan, että se intervallihyppy ja se yläääni on ihan helppo juttu, niin todennäköisesti meidän äänielimistö toteuttaa sen silloin vaivattomammin. Avuksi voi ottaa erilaisia mielikuvia, vaikka ajatuksen äänihuulten venymisestä. Tai sellainen ajatus, että ikään kuin se ääni valuu tuolta
ylhäältä. Se vaan valahtaa suun, että sun ei tarvitse yhtään tavoitella sitä tai työntää sitä. Mutta seuraavassa videossa mun on tarkoitus näyttää harjoituksia ja esimerkkejä, että kuinka sä voit harjoitella tällaisia laajoja intervallihyppyjä. Tässä videossa me keskityttiin nyt aika paljon sellaisiin hyppyihin, jotka suuntautuu alhaalta ylöspäin. Ja mun kokemuksen mukaan ne on keskimäärin ihmisille haastavampia. Mutta katsotaan, jos joskus tulevaisuudessa tulee video myös siitä, että miten se toteutetaan toisinpäin. Tervetuloa laulutunneille, äänivalmennuksiin, Tampereelle tai verkkoon ja tsekatkaa kaikki mun verkkokurssit. Kiitos, että seurasit tämän videon. Mä oon tosi kiitollinen, että seuraat tätä mun kanavaa ja kommentoi ihmeessä, että mitä ajatuksia sulle tuli tästä mieleen. Moi moi!